Moro kaikki! Nyt tehdäänkin kauppakassivideo. Mitäs täältä löytyykään? Punnitsia säästä. Hyvää ja papskupaloja. Lisää makadamiapähkinöitä. Terveellistä elämää. Pikakannuspuuroja. En tiedä, onko helvetin hyvää vai helvetin huonoa. Ribeleitä. Suolakeksejä. Pekonia. Magnesiumtabuja. Paahdettua kinkkua tukkien päälle. Aamuksi vähän jauhelihapastaa, pari riisibrutsia sekä tonkkavettä. Hyvää. Vesissäkin on nimittäin eroja. Ja sitten täällä valmistuu beef jerky. Eli kuivatettua lihaa, se saa sinne vielä kuivua pari tuntia, sitten saadaan maistella sieltä hyviä protskuja. Tämmöisiä tänään.